siinä taas kiikutaan tässä näin. Joo, jommankumman puhe ei kuule, kuulu tai ei kummankaan. Joo, en tiedä. On niin kaukana. Mutta tota, Sky, tai Skye. Joo, tehty luonnollisesta mineraalivedestä. Joo, ja sitten se on vielä sinistä mainostettu. Joo, 32 milligrammaa on tota, kofeiinia ja 11 grammaa sokkoa. Joo, Think Blue siinä sanotaan. Joo. Drink Blue, Think Blue. Missä maassa se on valmistettu? Ootas. Kreikaksi täällä on vaan tekstit. Ilmeisesti tää on. Noita on tää suomi. Englanniksi. Mä en kovempaa, että kuuluu. Product of Austria. Okei, okay, eli itävaltalainen tuote. Taasen kerran. Kulata vähän siihen nähdään, että onko se sinistä. Hintajännite pitää se tuolla. Läikytä, läikkyy, läikkyy. No niin, on se sinistä. Uskotaan. Mitäs tykkäsit? Hyvä. Tää maistuu vähän ehkä vähän edimäinen. Niin on. Niin on hyvä. Joo. Ei tässä on semmonen karvas sivumaku mun mielestä. Mikä? Karvas sivumaku. Eikö oo? Vähän semmonen samee sivumaku. Ei tässä karvas sivumaku, mutta tässä tulee samalla semmonen kilmeet kielelle. Joo, niin tulee. No. 3/5. Mä annan 3.5/5. Joo. Tykkäsin. Okei, okay, mä en niinkään. Sininen on tietysti, se on vähän erikoista. Mut joo. Sitä jännä, että on, tölkki on näin oranssi. Niin, se on jännä. Ei se oikein sovissa palkkaussa. Olisi niin, kun se olisi vaalean sininen. Niin pitäisi olla. Joo. Yes. Mut kyllä se täällä sinisen taivaan alla turkoosissa altaassa menee. Täältä tähän moi. Moi.